Moro! Tuu! Tää on ihan sairaan. Tule! Miguts! Tuu! Voidaan ottaa selfieitä. Pari vielä. Mä otan video nimittäin. Teetkö sä videon? Mä teen video tässä. YouTube. Ai niin joo, sori YouTube, mä unohdin teidät. Niin mä tein YouTube-video, koska mä ollaan täällä Hyvinkään, missä olikaan? Ei kun joku, en mä muista. Niin täällä niin matkustetaan. Tuossa on Migu. Sillä ei oo omaa kanavaa, mutta... Onko? On. Sä et oo kertonut. Aino ehti. Ei edes Jonne. Enkä. Tuossa lukee. Mitä se Paikallisliikenneveturi, sori. Noniin. Sori. Mä ollaan todella pikaisen. Katso mikä se on siinä. Ei saa kipeä. Täällä on lisää junia. Mä ei taideta tehdä pitkää videoa. Ehkä jotain... Näytä muuten se Valtteri. Valaatteri. Missä se Valtteri on? Hemskat, en mä tiedä. Eiku tuolla on se Valtteri. Hehe, ei toi juna liiku, siinä on vaan tollaset lamput päällä. Kuulostaa siltä. Jep. Täällä on sellaiset äänisellaset, että jos kunnolla kuuntelet. Tässä on Valaatteri. Valtteri. PR Helsinki, Suomi. Huono juna. Päivävaunu, ei. Tyyppimerkintä. Kolmannen luokan päivävaunu. Kolmannen luokan. There was a dare's short take of rautatiekalustosta. Tässä on se Valtteri. Tässä on Valtteri. Me ei saada mennä sisälle koskaan. No joo, se meni jokin. No. Katsotaan sit vähän paikkoja täältä. Tässä on joku VR-juna. Tietenkin hassut, kun jossain on tällaiset tiippijutskat. No ei mulla ollut salamaa päällä, niin... Tässä on joku, kattokaa, tää on hirveen outo. Joku outojuna. Eikö se oli joku... Oliko se joku niinku tänne paikan pääjohtaja ja näin poispäin junien pääjohtaja, niin se vaan sai ajaa. No, sorry YouTube for this. No hei, muuten näytetään tätä sairaappinen. Näin. No mut, YouTube näytetään tää vielä, tää on todella lyhyt video meidän matkasta. Se olisi moikka moi!